Marina Card on veneilijöiden oma etukortti, joka on tarkoitettu kaikille saaristossa matkustaville veneen omistajille. Marina Cardin omistajat saavat muun muassa satamakohtaisia etuja ja alennuksia, mutta kortin hyödyllisin ominaisuus on kortin omistajille sähköpostilla toimitettava uutiskirje. Uutiskirjeen kautta kaikki Marina Cardin jäsenet saavat tietoa Marina Card satamien tapahtumista, ohjelmista sekä aukioloajoista niin veneilysesongin aikana kuin sen ulkopuolellakin. Uutiskirjeen avulla matkareittien suunnittelu on helppoa ja voit päättää reittisi juuri sinulle sopivien kohteiden mukaisesti. Näe juuri ne tapahtumat, jotka haluat. Uutiskirjeen tietoja ei ole keskitetysti saatavilla mistään muualta. Saat näin ollen ainutkertaista tietoa vain Marina Card-jäsenenä. Mikä takia sä oot Marina Cardin omistaja? Ei tarvitse paljon tylsää viettää, kun tietää koko ajan missä tapahtuu. Eli voidaan kavereiden kanssa käydä katsomassa hyviä artisteja tai sitten vaan ihan istuskella terassilla ja parantaa keskenämme maailmaa. Kun saavut Marina Card-satamaan, on kirjautumisesi täysin vaivatonta. Marina Card-jäsenenä ovat sinun tietosi jo valmiina satamien tietokannassa, eikä sinun tarvitse erikseen täyttää kirjautumistietoja. Marina Cardin omistajana sinua odottaa myös rahanarvoisia etuja. Jokaisessa satamassa on luvassa erilaisia jäsenetuja, kuten esimerkiksi alennuksia satamapaikkojen hinnoissa, halvempaa sähköä, alennuksia ruoka-annoksissa, saunavuoroissa ja niin edelleen. Alennukset vaihtelevat satamakohtaisesti ja niistä tiedotetaan Marina Card-uutiskirjeessä. No nyt kun paljon veneilee, niin on se kyllä osoittautunut ihan järkeväksi hankinnaksi. Ja ehkä kaikista tärkein mulle on ollut se, että siitä on tullut ihan konkreettista säästöä. Perheen äitinä arvostan puhtaita sauna- ja suihkutiloja, hyviä pyykinpesumahdollisuuksia, pientä luksusta tähän satamaelämään. Marina Card on Satamayrittäjien yhdistyksen Saariston Satamat ry:n hallinnoima järjestelmä. Marina Cardin jäsenmaksuista saatavat tuotot menevät suoraan satamien toiminnan kehittämiseen, joten jäsenyydestäsi hyötyvät kaikki, sekä yrittäjät, satamat että kehittyvästä toiminnasta nauttivat asiakkaat. Liity siis nyt. Marina Cardin jäsenyyden edut ovat nyt saatavissa hintaan 20 € vuodessa. Jäsenmaksuasi vastaan saat siis uutiskirjeen, arvokasta tietoa sesongin parhaista tapahtumista ja palveluista, rahanarvoisia alennuksia ja etuja, vaivattoman kirjautumisen satamiin ja olet lisäksi mukana kehittämässä satamien toimintaa. Marina Cardin tilaat kätevästi internetissä osoitteessa www.marinacard.fi. Marina Cardin sivuilta löydät myös järjestelmään kuuluvat satamat. Marina Cardin voi ostaa myös mistä tahansa jäsensatamasta. Tervetuloa jäseneksi! No mikäs näissä satamissa kiva? No, täällä näkee paljon kavereita ja jätki on tosi hyvää ja sitten täällä on hyviä pizzoja ja sorsi on tosi hauska katsella.